Niin, Tapio Heikkilä siinä. Mitäs pullosta löytyy? Vettä. Vettä? Miksi? Näin kuuma ilma. Miksi ei ole ekstriimiä tai turnamentti? No tällä kertaa ei ole kyllä. Ei ollut. Otin vettä tällä kertaa. Että kyllä sitä tota ekstriimiä löytyy sieltä. Niin onko sun peleissä käytössä sitä? On. Juon tota, ennen peliä semmonen lähemmäs puolta litraa siinä kopissa ja puoleen se lähemmäs puolta litraa ja sit pelin jälkeen. Et on niinku tiivis käytössä. Miltäs on tuntunut? No hyvälle, hyvälle. Siinä on tietysti, onko se lemoni vai mikä se on, niin se on niinku suosikkimaku. Mutta on tuntunut hyvälle. Et se on. Ei oo jalat krampannut. Ei oo kertaakaan tällä kaudella. Onko ennen ollut sellaisia? Ei oo oikeastaan. Et ihan siis ihan poikkeuksena joissain treeneissä tai jossain on voinut, mut ei ollut tällä kaudella ongelma kyllä. Mitäs muita tuotteita, Nordforsin tuotteita on käytössä? Palautumis? Joo, palautumisjuomaa joka treenin jälkeen. No, riippuu tietysti, no jos on vähän kovempi treeni, niin sitten, mutta jos on kevyempi päivä, niin sitten en välttämättä ota, mutta yleensä otan sen palautusjuoma siihen. Ja pelien yhteydessä? Joo, pelin jälkeen sitten. Joo. Et no on tässä kesällä varsinkin elintärkeet saada niitä lisäravintoa, kun kulutus on niin kova. Juuri näin. Patukoita olit kans maistanut, miltäs ne? Joo, no ne oli positiivinen yllätys, että niitä kaipaisin lisää. No, järjestyy kyllä. Joo, se on loistavaa. Se on loistavaa. Se on just tommoset pienet välipalat ja lisäenergiat on tärkeet just keskellä kautta, niin pysyy energiatasapainot yllä. Miten muuten huolehdit tollasesta vuodesta? Minkälaista ruokavaliota noudatat? No ei, siis mä oon päässyt kuuntelemaan muutamia niinku huippuravintoterapeutteja ja ei siinä oikeastaan niinku kesällä just kun kuluttaa niin paljon, niin pyrin niinku aika rennosti syömään, että en laske mitään kaloreita ja tällä, et ihan siis semmoista niinku puuroa ja pastaa niinku ne on ne mun niinku lääkkeet kesällä, mut niinku sanoin, niin otan aika rennosti sen suhteen, mut pyrin syömään niin paljon kuin mahdollista, että ei tässä kesällä ei oikein liikaa voi syödäkään. Niin, kuluttaa niin paljon. Joo. Missä vaiheessa sulle tuli niinku uraa? Kävikö teillä junnuissa jo joku puhumassa vai tuliko se vasta sitten vähän vanhemmalla iällä? Joo, vähän vanhemmalla iällä. Saatiin niinku ravinto-opetusta. Miten näkisit, pitäisikö sitä lisätä tuolla junnupuolella? Minkä ikäisille voisi aloittaa? Ilman muuta, niinku, et ei siitä ainakaan haittaa voi olla. Et mun mielestä pitää niinku jokaisen huipulle tähtävän urheilija pitäisi niinku olla tietoinen niistä jutuista. Ja vanhempien. Ja niin vanhempia tietysti, joo. Varmaan tässä niinku kyllä. Murrosian korvalla, kun aletaan kasvamaan ja sitten voimaa hankkia ja muuten kulutetaan tosi paljon. Joo, se on just tärkeä näin, homma. Just näin. Et se on niinku, pitää syödä hyvin, että palautuu, että voi sitten taas seuraavissa treeneissä kautta harjoituksissa niin olla parhaimmillaan. Et se on elintärkeää. Sulla on hyvä kausi tässä takana. Peliminuutteja on tullut paljon, minkälaista. No, ja mestaruus taas tuossa edelleen olette mukana, se ei liene muuta kuin ainoa tavoite loppukaudeksi. Joo, siis tulee mielenkiintoinen syksy, mutta se on hienoa, niin kuin, hienoa, että jännitys säilyy loppuun asti. Tästä tehdään töitä, että se mestaruus tulee taas tänne, että tehdään kaikki me se eteen. Yksi mielenkiintoinen matsi on tuossa muutaman viikon päästä tulossa. Meidän toinen Veikkausliigan yhteistyöjoukko FC Lahti vastassa. Ja Lahden markkinamiehet hän kävi viimeksi täällä lakittamassa ja huivittamassa patsaa ja muutenkin uhos vähän siinä niin sanotusti. Ja keskustelut tänään siellä markkinamiesten kanssa ja kuulemma vastaavanlaista on tulos. Minkälaista terveisiä lähtee tuonne Suomen Chicagoon? Ei, siis se on tommoset aina tervetulleet tommoset pikku piikitykset ja tollaset. Ei niitä liikaa ole täällä Suomen kentillä. Hieno juttu, että terveisiä vaan, että täältä tullaan. Ei oikeastaan mitään muuta. Hyvä, kiitti. Joo. Semi loppukautta. Kiitos.